Vai, haluan näyttää taidon näytettä. Mennään nyt tuonne hologrammille. Slime. Sinä on minun taidon näyttä, minkä teen sinusta. Haluan näyttää. Dimitri mainostaa sitä, kun me emme nyt emme ole missään hienoissa taidepiirissä tai mitään vastaavaa. Hieno. No, mutta siinä on mun kuvani. Hei! Näin, koska sinä olit ainoa täys järkinen, joka halusi mennä sitten. Ja tää on itse asiassa valokuva. Siis sinä huijaat Dimitriä ensin, että hän mainostaa meidän tuotettamme. Ja sen jälkeen se on vielä kaikille lisäksi valokuva. Sen jälkeen Dimitri saa potkut. Ja sen jälkeen... No, älä nyt mietit aina kaikkien seurauksia. Eikös toki ollut matkin työstäkin? No, niin. Esimerkiksi Ratchet & Clank Crack in Time. No, mikä se on? Jaa, mä kuulin, että se pelihullu on tietää sitten kaikki pelit. No, skipataan se kohta, kun sinä menet sinne parvekkeelle. Tätä minusta juttuun ajaksi kukaan kuunnella. Mennä sinne parvekkeelle. Ei kun saa oppia parvekkeelle. No niin, mennä tuonne ilmastotikanavaan, että saamme sen taulun. No, miksi me vaan mennä suoraan ovesta? Koska se on lukittu, pölhö. Siinä on reitti. Okei. Saanko me tappaa rotat? No, mitä meinaat? Jos taulu vahingoittuu, niin sinä olet vastuussa siitä. Voi ei! Taidon näytteeni! Ei! Missä on Fanad? Älä ikinä sano, että... Ai niin, minä sä sanon. No en enää ikinä sano, että mission failed. Yes. Nyt skipataan se kohta, kun sinne parvekkeille. Meillä on vain 15 minuuttia aikaa tehdä tämä. Elikkä menet siitä vesiputouksen alta. Noin. Ja sitten menet siitä. Mulla ei ole nämä taidonäytteet. Nyt me voidaan saada yksi euro, koska tämä Dimitrin taidonäyte nyt ei ole mikään kovin hieno. Niin, jos me myymme sen netissä. Meidän taidonäyt on paljon hienompia. Dimitri menee ja mainostaa sitä. Tästä tulee hienoa. Erittäin hienoa. Taas kun mä kirjoitan tonne kirjaan, mikä ihmeen takia? Mikäs tämä on? Siinä on 1, 2, 3, 6, 5, 4, 7, 8, 9. Avaudu. Ehkä skippaamme sen kohdan, kun sinä menet tuonne ihme turvatalolle. Ei tarvitse. Lai, musta tuoda se turvatalolla, äläkä mene suoraan keikkaan. Okei. Okay. Mistä? Älä mene keikkaan. Voi ei! En saanut yhtä euroa, jolla olisin voinut ostaa Rudescapit siitin. No, jonka tapauksessa, soita tuota kelloa. No, Dimitri menee ja avaa meille oven vesipumppuhuoneeseen. Eikö ole hienoa? Hienoa, vai mitä? Soitan kelloa. No sinä mut pitäis pelää. Dimitri on yökerhon omistaja. No ihan. Okei. Mitä? Mission failed. Muista nuija häntä. Okei. Okay. Mua!
Hei Dimitri, jos sä et julkaise Bentleyn levyä, niin sitten, Bentleyn sitä esitystä, niin sitten mä myyn sun taideteokses 1 eurolla. Hihihi, pelottaako? Pelottaako? Mitä? Häh? Mitä? Ymmärsitkö sinä? No, no okei, mä mainostan teidän sitä taideteosta. Hienoa. No niin. Miksiköhän tuohon tuli Mission 5? Mehän tiimi tämän jo. No, tehdään joka tapauksessa niin, että nyt jatketaan.